purkaa täältä takapiiristä, sä purat niinku tänne, eiks niin? Tänne päin. Kuka purkaa etupiiristä Nellin viereen? Okei, no mä ihmettelinkin, että mitä siellä tapahtuu. Sitten, no joo, nyt olitte väärinpäin jotenkin vai? Okei, no se vaikutti siihen. Mutta kattokaapa, sieltä saisi lähteä vielä. Oliko Velma Rossun vieressä? Tänään me aloitettiin 9 ja meillä loppuu tonne varmaan 8 aikaan sitten viimeiset videot ja sitten venyttelyt päälle. Et kyllä se usein menee niinku ihan kello ympäri ja jäätä on 5,5 tuntia päivässä ja siihen oheiset päälle, että kyllä on pitkiä päiviä. Te ette mene nyt tonne päin. Teidän pitää mennä enemmän tonne ja sitten vasta kääntää. Te lähdette kääntää hirveän aikaisin ja sitten olette tuolla. Muut päätyy suoraan, niin te olette päätynyt viistoon. Eikö se ykkönen ole kaikille? Millaista hiomista se on, että saatte ton palapeli toimimaan? No ihan oikeastaan semmoisia aika lyhyitä pätkiä käydään läpi, että kenen kohdalla pitäisi olla, minne suuntaan kaaret käännetään tai tämmöisiä näin. Että ihan semmoista niin kuin pala kerrallaan tavallaan, kun siellä on kuitenkin paljon liikkuvia osia, 16 tyttöä, että saataisiin kaikki menee sitten ihan samaan suuntaan. Hyvä, millainen paikka tää kisakallio on teidän? No tää on mun mielestä aika hyvä. Tässä on ainakin tää jäähalli hirveän lähellä ja kaikki paikat silleen toimii, että majoitustilat ja ruokalat ja kaikki. Et me ollaan koettu ainakin, että on ihan toimiva paikka ja meille hirveän lähellä, kun me tullaan tuolta Vantaalta, niin on lyhyt matka tulla.